taasko sitä rassooma jotakin. Nyt tällä kertaa rassota mitään, mutta huollama. Tämmönen Metro Air Force Master Blaster MP3 Fööni. Minä käytän tätä rehellisesti sanoen, meillä on isoja koiria, niin perhonilaisia ja etenkin kesällä, kun niitä pestään monesti ja uitetaan paljon, niin niiden turkki pitää saada kuivaksi. Käytän tätä fööniä. Meillä on näitä kaksi ja tämä on ollut mulla varmaan vuodesta 2005-2006 lähtien. Mä näytän, miten se kannattaa huoltaa aina silloin tällöin. Puretaan tuo laite ja hiile on mennyt kerran mulla tästä laitteesta. Tämmönen hiilipaketti, se on helppo tuohon moottorin vaihtaa. Siinä on tämmösiä moottoreita, nämä Ametekin moottoreita, kaksi peräkkäin tuolla peltiputken sisällä. Tämmönen moottori maksannee nykypäivänä siinä 150 euroa suunnilleen. Mutta minä olen käyttänyt tätä vööniä totta puolestaan tosi paljon. Voi myös kuivata aivan hyvin pestyn auton, mönkijän. Tällä voi puhaltaa esimerkiksi tosi hyvin asfalttipihat lehistä, pölystä puhtaaksi, vesikourut lehistä pois. Voihan sitä tehdä vaikka mitä, niin lähdetään purkaan tää ja katsotaan miten tää kannattaa huoltaa ja putsata. Tämmönen laite, tämmönen puhallinhan on oikeesti niinku semmonen hyvin perus yksinkertainen vekotin. Ja minä olen käyttänyt tätä tosi paljon koiran kuivaukseen. Niin kuin näkyy, niin täältä kyllä lähteekin sitten tätä irtokarvaa lennellyt niin aika hyvin. Täältä puhaltimen perästä löytyy tämä takalaippa, missä on sitten tämmöinen suodatin. No se on ihan aika tukossa tietenkin, kun se on paljon käytetty. Sitä eestä lähtee sitten tavallaan semmoinen letku, vähän niin kuin mikä on niin kuin pölyimurin letku, mutta mä voin sen näyttää tämän videon lopussa, minkälainen juttu se on. Sen mä sanon semmoiseksi pieneksi vinkiksi, niin nämä ruuvit, nämä ei ole koskaan niin kuin ihan standardi kohdilla nämä reijät. Eli kun irrotat nämä, pyöritän nämä ruuvit irti, niin vaan pikku merkki tuohon laippaan ja tuohon runkoon, vaikka teipin pala tai joku, että tiedät mistä ruuvista mikäkin kohta on. Muuten ei ruuvireijät täsmää ja jos niitä kauhean paljon porrailee lisää näitä ylimääräisiä reikiä tänne, niin niistä turraa ilma pois. Ne tulee ne ilmat, ne tehot tulee tänne, kun idea oli se, että se tuli sitä letkusta tänne. Pikku merkit vaan. Ei tarvi olla mikään iso. Ei se isosta asiasta ole nimittäin kiinni, että nämä menee sitten oikeisiin kohtiin paikalleen. Tämä on kuitenkin verkkovirtaan kytkettävä puhallin. Elikkä olihan se kaikilla nyt sitten selvää, että se ainakin otetaan seinästä ennen kuin aletaan sitä sen kummemmin purkailemaan. Mennään vähän ruuvejakin jemmaan tuohon. Niin. Tommonen oli se takaan. On siellä vähän pölyä. Ei aivan hirveästi tossa. Tämmösen vöönin nyt periaatteessa purkaa vaikka silmä kiinni. Se ei oo mitään ydinfysiikkaa. Mutta tätä on aika paljon kyselty multakin tätä videoa, että miten tää huoletaan tää vööni sitten, joka tarvii huoltoa, niin olet vähän huulipyöränä, että kuinka tämä sitten huolletaan tälle. Siellä on periaatteessa täällä pohjalla tämmönen kumitiiviste, näin. Mutta tämä on vähän semmoinen, tämä on niin kuin U-profiilitiivistettä. Nyt kun meillä on tämmönen amerikkalaismerkkinen puhallin, niin sitten kun itselläkin oli joskus amerikkalaisia autoja, mä oon aina sanonut, että autotallista pitää löytyä kaiken näköistä, niin eikö ole aika hyvä remonttitelin Sevivanin vanha vanne. Meillä on työpöytä sinne, niin puretaanpa tämä hykytys. Putsataan nuo moottorit, katsotaan hiilet, että ne on kunnossa ja luututaan tää sisusta samalla. Miksi pitää nää renkaatkin käyttää irti? No ihan sen takia, kun nämä on halpa käyttö, kun näitä ei tarvitse tasapainottaa eikä aurauskulmia säätää, mutta totuus on se, että tänne, kun tätä käyttää, niin kertyy kaikennäköistä tönnää tänne niin sanottuun akselistoon. Semmosta huoltoa. Tippuko meille ruuvit on? Sehän nyt ei mitään uutta, jos tippuu. Ei puhunu. Täällä sitä pitää kaivella kaikennäköistä, että me saadaan osat irti tästä vehkeestä.
Tää on ihan oikeasti laadukas tää laite. Mulla ei oo yksinkertaisesti aikaa touhuta semmosen vehkeitten kanssa, joka on enemmän pajalla kuin käytössä. Ja se yrittää puhua ja höpötellä samalla ja kertoo mitä tekee, niin ote herpaantuu. Otetaanpa tuotusta pois. Kuule, nostetaan tää moottori täältä pois. Tää on aika tiivis tää moottori. Nostaa täältä. Elikkä nyt jos sulla on tuolla oikein noita ruuvijämiä siellä täällä, niin tää moottori ei mahu täältä tulemaan pois. Ja siellä näkyy nyt se toinen moottori. Vuodenpäivät sitten on viimeksi tää putsannut. Kurkataan tästä etumoottorista ekana hiilet, missä kunnossa ne on tässä. Ne on semmonen niinku erittäin helppo homma kattoo. Hiilien kunnon näkee sillä tavalla, että aukaisee tuosta noin 2 ruuvia, nostaa hiilipaketin tästä pois. Kattoo miltä se näyttää. Täällähän on hiiltä vielä hyvin jäljellä. Ja sit samahan sitten kun ne pannaan takaisin, niin nää on silleen, tos vaan on toi liitin kappale tuohon hiileen, se pukataan sinne johto, se on tavallaan yhdellä joolla vaan tää hiili kiinni, tosta aukaisee. Ei oo paha homma vaihtaa. Ja nää hiilipakat menee suoraan oikeeseen paikkoihin, niin se on lovit, niin sen nyt tuntee suunnilleen tämmönen minunkin tasoinen asentaja, milloin se hiili on oikeassa kohdassa. Siellä on semmoiset kolot, että periaatteessa sitä ei voi hirveän pahasti väärin laittaa. Näitä moottoreita on pikkusen erityyppisiä näissä, mutta katsoo sen tyyppikilvestä sitten, jos sattuu, että se kone menee sitä, mikä siellä on, niin tilapi uuden. Se on semmoinen 150 euron tempaus sitten se. Ja tuon takimaisen moottorin hiilekki pystyy tarkistamaan käyttämättä mitään johtoja irti sen kummemmin. Näissä moottori-irrotuksissa on silleen, että etumoottori lähtee tänne eteenpäin, tuo takamoottori otetaan tuonne taaksepäin. Tuolla on toi, mä katsoin jo sen tuon toisenkin hiilipakan, missä kunnossa se on. Se oli hyvässä kunnossa. On ihan väittää, että amerikkalaiset tuotteet on vähän mitä on, mutta kyllä mä väitän, että ne on aika lujia. Ne on vähän hintavampia, tai joku Kiinan vempaimin, mutta niillä sen tää tekee jotakin ja kestää. Niin kun ajattelin, että tääkin on 0506 maissa ostettu vööni, niin moottorit on niin kuin alkuperäisiä. Yksi hiilipakka siihen on vaihdettu ja toi moottori, mitä mä tuossa näytin, niin mulla on niitä varamoottoreitakin, niin se kyllä oli 0,6. Ja hyvä vähän puhaltamassa pölyä tuolta sisältä pois. Saatiin sitten se hiilipaketti kiinni, niin sotketaan kameralinssiä pikkusen suhautamaan ilmaa tuonne, niin varmaan pölyä tulee kameralinssi niin täyte, ettei näe mitään. Sieltä se runko paineilmalla puhistettu. Mä ihailen edelleen tätä mun työpöytää tälle vöönelle. Eikö se ole niin ihan loistava? No nyt se on vähän puhtaampikin. Haetaan vielä joku kosti ja pyyhä, niin pyyhitään kaikki nämä pinnat täältä kunnolla puhtaaksi. Vöönin peräsähän on tää suodatin. Tää kannattaa ehdottomasti pitää puhtaana. Joko taputellaan aina silloin tällöin kämmeneen. Tulee hyvin tämmöstä murua. Ja sitten se kannattaa välistä ihan käydä vaikka vielä läpi tai jollakin paineilmallakin. Tää suodatinkaan ei ole mikään kallis, taitaa olla kympin osa, mutta ehdottomasti kannattaa pettää puhtaana, koska tää on vähän niin kuin auton ilman suodatin samalla tällä laitteella. Kuivaillaan vähän nämä pestyt palikat, niin saadaan nämä nopeampaa paikalleen. Tämä on tää ihan hyvä, vaikka tää puhallettiin täältä ne pölyt tuolla paneelimalla pois, niin ihan hyvä vettä tällä pikkusen kostialla pyyhkeellä myös vielä tuo sisusta puhtaaksi nyt, kun se on tuossa noin esillä. Sittenhän se ei ole, kun nämä kaikki on putsattu täältä muuta kuin bukataan nämä moottorit paikalle. Ja tuo kumitiivis on melko tiivis, eli sun kannattaa laittaa siihen vaikka astianpesuainetta, niin se menee sitten pikkuinen paremmin sinne, minne sen pitääkin mennä. Moottorin asentaa tänne takaisin paikalle, että se tulee tietylle kohtaa. Kiinnikkeet
sopii sitten, kun ruuvireijäthän on tuossa noin. Niihin tulee tuommoiset L-rauvat. Niissä on pikkusen pelivarraa, mutta ei niissä hirveästi ole. Niin ne kannattaa vähän katsoa, että tulee sitten oikeasta kohtaa niin kuin kiinni. Muuta merkitystä sillä ei ole. Ja sitten lisäksi, mikä tässä kannattaa tässä vaiheessa tehdä, on se, että mitata, että moottori on suora varmasti, että siellä ei ole mitään välissä tuolla niin kuin täällä. Noin 10 senttiä pitäisi olla. Olla sun kymppi. Kymppi, joo. Se pitäisi olla suora. Kasaushan on sitten niin helppo, että tuolla aippa paikalleen meillä oli ne merkit. Tuolla ruuvattiin oikeisiin ruuvireikiin nuo. Suodatin pannaan tähän. Se menee vähän paremmin, koska aina pesussa tää suodatin pikkusen niin kuin venyy. Tää suodatin on sitten semmoinen, että tätä ei väännetä kuivaksi. Tää annetaan valua kuivaksi. Meillä on toki tää on vähän semmonen hassumpi juttu tämä, kun tässä on kato aina, että pitäisi olla se kumitiivisti, joka tuolla on. Kun näähän nyt aina sitten ajankulussa nämä menee vähän huonoksi. Niin mä ajattelin käyttää tähän tiivistä massaa. Tääkin on mennyt rikki, kato täältä. Tässäpä ne huolletut vöönit nyt sitten on. Ja kuten siinä videon alussa sanoinkin, että näistä vööneistähän lähtee semmonen letku. Minä olen yhdistänyt tuollaisella Y-haaraa nämä letkut niin kuin yhdeksi vööniksi. Eli nyt meillä on niin kuin nelimoottorinen vööni. Näissähän on kaikissa oma katkaisija niille moottoreille. Syy miksi me ollaan tehty tämmönen ratkaisu, että meillä on nämä vöönit toisessa huoneessa kuin missä me käytetään itse letkua, niin johtuu siitä, että kun kaikissa laitteissa on joku huono puoli, niin näissä on tietenkin se, että nämä on kohtuullisen äänekkäitä laitteita. Tässä on tuo toinen moottori päällä. Ja sitten toinen on se, että kun on isoja karvasia koiria, nuo moottori pysyy sitä kautta vähän niin kuin puhtaampana. Tässä näkyy nyt sitten tämä letku täällä koiratilojen puolella. Ja letkun päässä on tämmöinen hyvälainen suulake. Tällä hetkellä näitä suulakkeitakin saa näin, vaikka minkälaisia. Ja sitten kun meillä on täällä koiratilassa oma katkaisija tuolle vöönille tai tuolle pistorasialle, jos nuo vöönit on kiinni, niin täällä on sitten hyvä puhaltaa koira kuivaksi.